Miro piilotti ympäri mun keittiöä vaan perunoita. Meillä on täällä siivousjoukot siivoamassa tätä. Hurhuri tulee tänne huomenna. Me mennään Arsin kanssa valmistamaan pränkki Hurhurille. Tää on tosiaan tämmönen autiotalo, minkä meitsi valtas. Meitsi asuu autiotalossa. No niin, Arsi, mitä me ollaan tekemässä? En mä tiedä, mitä me ollaan tekemässä. Niin laitetaan kynttilöitä tänne näin kaikille eri tasoille ja paikoille. Täällä on niinku valosta, koska sitten kun täällä ei saa käyttää valoja, täällä ei näe mitään. Tää liittyy siihen Hurhur-pränkkiin. Pitää katsoa loppuun asti, että näkee, mikä se pränkki on. Arsin sormi jäi jumiin tänne pakettiin. No niin, aika tiukkaa oli. Kyllä Ari tietää. Häpeä mun kroksi. Oho. Me ollaan nyt piilotettu tänne näitä kynttilöitä. Kun Hurhur tulee tänne, mä käsken sen tulla tänne kellariin ja seurata näitä kynttilöitä. Täältä pistetään valo pois. Käsken ne seisomaan tähän ympyrään ja sit Ari kummittelee. Ahkerasti pojat työskennellen. Veke siivos yläkerran ja sitten Ari siivos tän alakerran. Seuraavana päivänä. Nyt mulla on täällä tämmönen, tää vinkuu, pallo, jonka mä voin heittää. Kattila, jota voi hakata yhteen. Ja tää naru menee tuolta noin tänne näin. Sit kun tosta vetää, niin toi hieno kilisytti kilise. Ja nyt vain venataan. Minulla on kaikki täällä nyt valmista. Otetaan vielä tää tästä näin. Tälläkin on hyvä kuumotella. Heti kun Jusu laittaa viestiä, että kun on lähempänä, niin mä menen tonne alakertaan venaamaan. Siellä näkyy. Joten nyt mä menen alas. Ja nopeesti. Se, mikä teidän tehtävä on? Teidän tehtävä on mennä tonne kellariin, seurata noita ihmeen kynttilöitä ja mennä seisoon semmoseen kynttilään ympyrään ja huutaa Ari. Miksi? Ei me tämmöstä puhuttu. Ei tästä ollut mitään puhetta. Seurataan kynttilöitä. Oli tuppa sinä tähän eilen. No ei, kyllä sinä saat nyt mennä tälläkin. Heippa! Aha. No niin. Hän justi mun soinessa tänään. Miks vasta tuntuu, että me tapetaan ihan? Niin. Mullakin on semmonen fiilis. Mä oon tullut tänne niin kuin tämän takia. Mä varmaan lyön. Toki tuolla vai takana on joku kaveri. Niin onkin. Ihan 100%. Sä nyt lyö tämän oven meidän selän takkaan kiinni. Rauhoitu. No niin. Mitä mä piti sanoa? Yhtä aikaa. No niin. Noniin. Montako kertaa? Mä tiiä. Kerro vaan. Kokeillaan kerran. Okei. Okay. Ari. Ole. Ari, hei, ovi auki. Ari, ammu se ovi. Ei me laittu. Mä en näe näillä laseilla mitään. Hyvä plugi, mistä näitä laseita on? Jusun laatikosta. Ketjat.com. Nää oli hyvä. Oliko tää tässä? Varmaan se oli siinä. No niin.